Ja näin ollaan saavuttu Kalajoelle. Täällähän on, tuossa mä kävin tosiaan Motorsport-messuilla Saksassa. Täällähän on hommat edistynyt. Nosti on tosiaan paikallaan ja no tuo ei ole todellakaan silleen valmis, niin no pellitykset, niin siihen on vaan heitetty joku pelli päälle. Mutta siihen on nyt tehty tämmönen systeemi, eli saatu jatkettua tätä kärryn persettä niinkö, eli saatu se justi oikein kokoiseksi. Ja siinä on nyt saranoilla sitten tämmönen luukku, mikä on sitten, jos auto pitää saada tuonne ylös, niin me pystytään kääntämään tuo vaan tästä ylös, niin se mahtuu sitten auto sen jälkeen tuonne ylös. Eli tosiaan, mullahan tuli hommattua tämmönen alumiinilista, mikä tulee tuonne ylös, niin se tuli Koremekilta. Ne tuli 3 metrin pätkissä, eli tätähän olisi kylläkin saanut niinkö semmosena profiilina. Se oli ihan älyttömän kallista, jos sitä ostaa suoraan. Ja sitten sitä ei ollut tarpeeksi leviänä, eli tää pitää olla 200 näin päin, 150 näin päin. Nää on 3 metrin pätkissä, niin se tarkoittaa sitä, että mä joudun hitsaan ne. No mä pari pätkää siinä hitsasin ja sillä niin kylmällä saumalla halusin tämän hitsata nimenomaan sen takia, että täältä puolelta ei tule ollenkaan niin sitten näköiselle sitä saumaa niin näkyy. Eli tuossa se on hitsattu, niin se ei ole täältä mitään tehnyt, ei ole lähtenyt oksidoitua eikä mitään, eli se on ihan hyvä. Ja tuosta, mikä tulee kylkiä vasten, niin vähän vielä hitsaa tuosta, eikö hio tuosta, niin saa siitä hyvää sitten sen jälkeen. Sitten mennään ehkä tähän niin huonoa asiaan, eli ollaan Truckshopilla Kalajoilla ja täällä pojat rupesi tekemään huoltoa tähän. Ja täältähän löytyi aika paljon kaikkia huonoa sitten. Alusta oli aika huonossa kunnossa, niin kuin tietää, niin tämähän on ruostunut täältä aika pahasti. No pintaruostetta siinä on, niin sehän on hiekka puhalletaan joka tapauksessa, mutta täältä löytyi vikoja semmosia, eli me halutaan tässä tosi hyvää nyt. Niin tuolla oli puslaa oli väliä, täällä oli iskarit oli ruostunut sillain, niin tänne laitetaan uutta puslaa laitetaan. Iskarit vaihdetaan kaikki uutta. Ilmapussit ei vuoja, mutta laitetaan nekin uutta, että ne kestää sitten, koska se on tuolta alhaalta lähtenyt tuolla vähän ruostuu. Laakerit laitetaan joka napaa uudet. Tosiaan jarrukelloja vaihdetaan ja vaikka mitä muuta tulee tähän uutta, niin tästä tuli nyt aika kallis sinänsä tästä, että joutuu ruveta laittaa niin paljon uusia osia. Mutta ne kun laitetaan kerran tämmöiseen kärryyn, niin sitten ei tarvitse tulevaisuudessa miettiä sitä, että kestääkö se vai eikö se. Että se on nyt yhden kerran joutuu laittaa paljon osaa siihen, mutta pojat laittaa kuntoon, niin siitä tulee sitten hyvä. Semmonen homma, että se olisi nyt hitsattu. Eli siinä näkyy meidän kulmalista. Se on vähän yli pitkä, niin katkaistaan se sitten tuosta kohtaa, kun se on sillä paikalla. Ei lähdetä katkaisee sitä ennen sitä. Mä näytän tän keulaa, että miten mä tän rakensin. Eli tää etunurkka on niinku tehty näin. Eli se on just tuon reunan muotoinen. Joo, on vähän melkoinen sauma. Taitoi sitten tämän tänne näin, niin mä saan tuo etualumiinin, kun se tulee tähän näin, niin mä saan sen tuohon popniiteillä katos sitten liiman kanssa kiinni. Niin sen takia tuo käännettiin tuohon noin, ja se on hitsattu sitten, niin se vähän jäykistyy. Niin katsotaan, miten se lähtee nousee. Sehän olisi nostettu nyt paikalle sinne ja hyvältä näyttää, eli justiin tuolla missä näkyy, no kun ne näkyy niin vähän sinne saumat, mutta hyvin peittyy nuo saumat. Saumat kyllä tuonne, että ei haittaa yhtään, vaikka joutu hitsaahan tuollaiseen. Mutta nyt, kun se on meillä tuossa paikallaan, niin me tehdään nyt tällainen niin viimeiset tarkistelut, mitä tässä on. Nostetaan todennäköisesti se nyt alas vielä kuitenkin kerran. Porataan ledeille niin äärivaloille paikat sinne. Mutta nyt kun se on paikallaan, niin lyhennetään tuo tosiaan ensin oikeaan mittaan. Että nyt se on vähän yli tuolta, niin se pitää saada oikeaan mittaa tuo lista. Ja se kun saadaan oikeaan mittaan, niin sitten me voidaan tehdä ne tosiaan paikat niille ledeille. Niin eiköhän se siitä lähde eteen. Täällä on tosiaan Jonne otti laakerit irti navoista, eikö siis mitkä nämä nyt onkaan rummut. Mulla aina meinaa mennä vähän sekaisin. Sinne tulee nyt joka ikiseen tulee uudet laakerit kaikki. Siellä on vanhat. Täällä on ensimmäinen uusi on paikalleen menossa jo. Ja näet tosiaan sitten ulkopuolelta puhalletaan. Ne on mitattu rummut, että niissä oli hyvät pinnat sisällä, ettei ole siinä mitään ongelmaa. Tämmöiset setit siinä on, että ne pysyy kaikki paikalla. Tulee hyvä. Semmoset niistä nyt sitten tuli. Molemmat nämä yläpalaset on nyt tehty. Ja sinne on johotettu nyt äärivaloja varten johot. Ja ne on tosiaan hitsattu kasaan ja lyhennetty oikeaan mittaan. Niin ne pitää nyt liimata.
Eli me laitettiin sinne tuommoinen liima väliin, joka pitäisi olla semmonen, että se kestää nyt olla siellä. Niin pitäisi olla sitten hyvä, ettei vain vuoja sitä vettä. Toivotaan ainakin, että se ei rupea vuotaa sitä vettä. Siinä on vähän mitottu, eli nyt tämähän on niin ilman päällä, eli täällä menee näitä johot välissä, niin siinähän ei kannata liimaa laittaa, niin siihen tulee tuommoinen iso sauma ja sitten pienempi sauma viereen. Eli saadaan ne sitten hyväksi. Ja eihän siinä, semmonen. Siinä on seuraava tämä epistole. Tämä tosiaan niin hiottiin hyväksi, eli että se tarttuisi tähän näin tämä liima sitten hyvin ja putsattiin rasvanpoistoaineella siitä kaikki pois, että tuo liima tarttuu hyvin. Tää on kyllä mukava, kun tää on suora kylykinen. Pitäisi tulla asialle, että vähän nyt vaan vielä hirvittää se, meillä on räikkäliinoja vaikka kuin monta ja kaikkia muuta, että jos se niinkö ei painu kunnolla, niin mä voin sitten liinoilla vetää sitä kiinni, mutta katsotaan vähän sen. Ja tosiaan senhän olisi voinut tehdä sillain, että tämä laittaisi ruuveilla tai niiteillä kiinni, mutta tää on vain tämmönen ohut lasikuitunen tämä pinta, eli tosi tämmönen ohkanen. Niin katsotaan, jos se nykäisee itsensä kiinni ilman mitään ruuveja. Eli että se pysyisi siellä ilman ruuveja kautta popniitteja paikallaan, niin se olisi mukava, mutta katsotaan miten se lähtee nyt menee sinne, että nyt levitetään tosiaan vielä liimoja tuossa ja kohta käännetään se oikeinpäin. Jokainenhan meistä tietää, että tämä meidän Hakomatic, niin tämähän on niinkö paras laite ikinä. Mä vaan tiedä, että tää vähän naputus kuuluu, onko se puhallin vai onko tässä jotakin hakkuvirtaa, miksi sitä sanotaankaan. Mä oon sähkömies, jos et tiennyt, niin mä oon käynyt kuule sähkömiehen kouluun. Eli amiksiteko mä oon ollut alakuussa, niin mä oon ollut metallipuolella, eli mulla on sieltä tullut hitsaistaito. Oikeastaan, jos ei sillä ammattikoulussa olisi itse opetellut, niin ei siellä olisi kyllä mitään oppinut, mutta mä oon metallimies. Ja sitten on käynyt töitten ohessa itselleni sähköpuolelle, eli mä olen sähkömies myös, vaikka sitä välttämättä ei aina usko, että mä oon. Mutta sitten päästään siihen, että vaikka tämä Hakomatic on hyvä ja tässä on mahtava historia, niin tässä autossa ei ole. Eli muistakaa käyttää meidän koodia KKM, jolla saa 20% alennusta Car Vertical hauista. Eli meillä on tuommoinen ID3 Volkkari. Se, mikä tästä tekee tästä autosta semmoisen erikoisen, on mun mielestä se, että tämä on tosiaan sähköauto, ja niin kuin kuvista näkyy, niin tämä on ajettu aika pahasti. Siinä on sivussa on niin jälkiä, ja sitten pohjoissa on vähän jälkiä. Niin tämä on kolaroitu Italiassa ja viety sieltä sen jälkeen Ukrainaan. Eli siellä sotatantereella niin on tuo auto korjattu. Ja nyt kun sä oot ostamassa tämmöistä, eli jos sä ostat sen ulkomailta esimerkiksi tuo auton tai tuotetut sen Suomeen, niin mä haluaisin ainakin tarkistaa akuston ennen kuin ottaisin sen itselle. Eli jos siellä onkin jollakin pakkeloimalla korjattu tai jollain fiksaamalla sillä korjattu akkua, että jos siinä on tullut naarmua, niin en uskaltaisi ostaa ennen kuin tarkistaisin. Niin muistakaa oikeasti, jos olette ostamassa autoa, niin tarkastakaa auton historiaa. Sehän löytyy Car Verticalista ja sieltä pääsee näkemään kaikki auton kilometrit ynnä muu historia, mikä siellä on. Mutta nyt takas videon pariin. Siellä on lista paikalla. Yes. Saatiin se paikalle laitettiin se paikalle. Toinen puoli on kaas. Se on siellä. Yhtäkkiä kun teki tämmöisen pienen jutun, tai siis tuollainen, että sai ne uretaanin reunat sieltä pois ja ne ei enää näy sieltä niin paljon, niin huomattavasti siistimmän näköinen, että se on heti paljon valaamimman näköinen, että nyt kun kahtoo täältä kärryä, niin sehän näyttää jo ihan kärryltä, niin kuin sen kuuluukin näyttää. Ja suoraan saatiin se ja sinänsä niin onhan siellä näkyy vähän sen, että missä se on se sauma, mutta tosi vähän ja sitten kun siihen tulee teippi päälle, niin sitten sitä ei kyllä näe ollenkaan. Ja äärivalua on reilusti. Siinä Valostorilta saadaan laittaa ihan kohtuullinen tilaus menee, mutta se on oikea paikka tilata, niin tilataan sieltä meille value. Päätettiin tosiaan, että minkälaiset tilat näytetään ne vielä sitten myöhemmin, kun saadaan paikalle, mitä toimintoja niissä on, mutta on hyvä. Todella hyvä ainakin mun mielestä. Välistä vähän muutakin kuin kärryä, eli kärry saatiin tosiaan listan paikalle. Niin meillähän on täällä kotona tämmönen kilpa-auto. Ja tää kilpa-autohan on siitä vähän heikko tällä hetkellä, että siitä uupuu moottori. Ja meidän moottori on tuolla, missä oli tämä reikä tullut siihen moottoriin. En oo purkanut edes sitä moottoria sen enempää. Pitäisi ottaa enemmän jossain vaiheessa täältä näitä osia irti. Tää on vielä siinä kunnossa, että kaksi mäntää sillä otettiin pois. Ja vieläkin moni kommentoi sitä, että onko se nyt ollut se vesipuristus vai eikö se nyt ole ollut se vesipuristus. Kyllä me nyt ollaan siinä, että pultti meni poikki. Siihen ollaan nyt aika paljon mietitty, että mitä me tullaan tekemään. Eli kyllähän meidän jotakin muutosta pitää tehdä, ettei semmoista käy uudestaan. Niin ollaan mietitty, että
Päivitetään sinne sitten erilaiset pultit. Laitettiin seinälle muuten tuota backouttia. Mutta meillä meni moottori rikki, niin meillähän on ollut koko ajan se varamoottori. Eli täällä laatikossa on takohiluilla oleva S58, joka olisi meidän varamoottori koko kauan Euroopassa mukana, mutta sitä ei laitettu paikalle. Mutta tadaa! S58 numero 4. Eli mulla on nyt 4 S58. Yksi niistä on tietenkin vähän heikompi, kun siinä on se reikä. Teemulta Voutila autohuolto, niin sillä oli yksi S58 moottori. Se oli purettu jo valmiiksi ja siihen oli tullut osia. Eli mä ostin samalla osia siihen, männät, veivit, kaikki tiivisteet, ketjut, kaikki systeemit oli jo valmiina. Ja se mikä on hyvä puoli, niin on täysin samanlaisia kuin meillä on ollut tuossa toisessa moottorissa ja siinä moottorissa mikä on täällä paikallaan. No nyt päästään sitten siihen, että mietitään, että halutaanko me vaihtaa ne pultit sinne, koska jos ne pultit meni aikaisemmin rikki, ne oli DP-omat pultit, niin ollaan sitten mietitty sitä, että vaihdetaanko ne nyt sitten erilaisiksi, mutta sitä päätöstä ei ole vielä tehty. Mutta tosiaan joo, Vantaalta Voutilan autohuolto, niin niillä oli tämmöinen moottori. Suositukset muuten, jos pitää etelässä korjata autoa, niin siellä on semmoinen, joka tietää näistä systeemeistä, niin Vantaalta löytyy se. Mutta joo, tosiaan niin DP-veivit. Ja nyt mikä tehdään tänä vuonna eri lailla, että mähän on yleisesti kasannut aina moottorin tämän niin itse. Nuutisen Ville kasaa nyt, eli joka on niin Finger Motorsilla töissä ja säätänytkin auton, niin Ville lupasi kasata meille moottorin ja sehän vain passaa. Eli sillä on siihen kyllä viimeiseen päälle tietotaito kautta osaaminen ja meillä on nyt niin kiire tuon meidän kärryprojektin kanssa, että halutaan kyllä käyttää ja mahtavaa, että Ville lupasi auttaa siinä, että se kasaa meille moottori ja katsotaan, jos se käyttäisi sitten meidän Suomi-auton moottorinkin auki sitten ja tarkastetaan, mikä siinä on. Mutta mitä moottorilla ollaan tehty? Se, mikä tehtiin tällä kertaa, mitä aikaisemmin ei ole tehty, niin tämä on nyt ST Heikkilä, Kalajoella Simo Heikkilä, niin se oikas tämä alumiinisen tasopinnan. Ville on täältä jo ottanut, täällä on, eli öljykanava kun on, niin se on ottanut täältä lommit pois ja nyt kun siinä on tietenkin, kun se on pyöritetty, niin siellähän on mennyt alumiinia ja kaikkia moskaa paskaa tuonne sisälle, niin se joutuu putsaamaan vielä paremmin. Sitten kansi. Kansi on taas oikastu ja sitten samalla niin Simo ajoi tähän uudet seetit, eli tarkoittaa sitä, että nyt siellä on niin uudet nämä venttiilipinnat on tänne ajettu ja nyt sitten lätkätään venttiilit sinne, niin saadaan varmasti pitävä, eli ei ole sitä venttiilivuotoa sitten missään vaiheessa. Mutta nämä on nyt sillä mallilla, että Ville pääsee kasaahan. Mä tiedän, että se on mitannut tosiaan, kaikki veivit on mitottu, männät on männärenkaan, kaikki se on mitannut, niin saa hyvät niistä, niin saadaan lyödä kasaahan sitä. Ja tavoitehan olisi niin tämän kanssa, että mehän halutaan saada tämä hyvissä ajoin kuitenkin testattu, että se uusi moottori toimii. Ja katsotaan sitten, että mikä me tehdään siinä moottorikombinaatiossa, että käytetäänkö me tuota toista moottoria vai tätä uutta moottoria sitten niin ensi vuonna, kun lähdetään kauteen menee. Sitten, mitä muuta on tapahtunut? Laatikollinen vaatteita. Eli se vähän haluan kertoa niin tästä meidänkin jutusta, että kiitos ensinnäkin kaikille, jotka tilaa verkkokaupasta. Eli tämä on meille niin aika iso osa kuitenkin niin meidän koko homma, että me pystytään tätä tekemään, niin on se, että meillä menee näitä vaatteita ja vielä ei ole verkkokaupassa, mutta kohta tulee. Niin täällä on uusi malli tulossa, kerkiää hyvin tulla joulumyyntiin ja laitetaan joulumyyntiin tosiaan vähän uutta hupparia, mikä tuli meidän mallistoon, niin kohta päästä tilaan niitä, mutta nyt mä siirrän nämä kaikki meidän myyntivaunuun ja myyntivaunusta kun saadaan sinne tavarat, niin mä vien ne sitten meidän toiseen lähettämäpaikkaan, eli ei pidetä kotona, koska mä näytän, miksi me ei haluta pitää kotona näitä kamppeita. Smooth transition. Se, miksi me ei haluta enää, niin on se, että meillä on tullut Ylivieskaan talvi, vihdoin ja viimein. Okei, en mä olisi kyllä vielä tarvinnut sitä, kun katsoo tuonne takapihalle, niin Sieti-traileria on siellä ja kaikkia muuta, jotka olisi pitänyt saada talvisäilöön. Siinä esimerkiksi meidän SL Mercedes, eli Avo Mercedes, niin kesärenkaat alla, varuilta liikennekäytössä, jos sattuu, että tulee vielä semmoinen keli, että pääsee käymään jätskillä. Mutta joo, meidän nakkikoppi eli myyntivaunu, sehän on meillä tässä pihalla, ja niin kuin näkyy, niin alkaa olemaan aika lumessa, ja nyt kun se on täällä, niin sieltä on tympiä lähettää niitä kamppeita, ja sitten meillä on se toinen paikka Kalajoella, eli säilytetään, ja sitten mun äitimuori saa sieltä lähetellä niitä eteenpäin, niitä kamppeita, niin siirretään uudet kamppeet tänne, ja katsotaan, että lähteekö se liikkeelle. Tämähän on ollut hyvä kärry meillä, ja paljon oli käytössä, eli oli hyvä ostos Koparitilta silloin, että ei ole kyllä kaduttanut päivääkään. Nythän päästään siihen suurimpaan
arvotukseen, mikä on tällaisella mahtavalla Mercedes-Benz Vitolla, eli takavetoinen Vito, joka ei liiku huonostikaan, niin tää voi olla ihan täysin mahdollista, että mä jään jumiin tällä, vaikka mulla on Talaviren katta se alla. Noin. Aina pitää pikku ähinä päästä. Alkaa lehentää niin tää kaapelikin melko jämäkkä. Ei persekö tää on jäässä. Mä en tiedä pitäisikö mun kuntoilla vaan minkä takia. Menee hirviä ähinä, kun pitää olla vähän pää alaspäin. Ei tästä mennä tulla yhden mitään. Sanokaa mitä sanotte, mutta kyllä tuo seitennapainen on vaan yllättävän käteen. Se on jäässä. Kaikki on jäässä tässä. Jokainen tietää sen tunteen, kun sulla on märät ja kylmät käet ja sitten sä joudut jotakin kovaa muovia tai jotakin tuommoista värkkää, niin siis se käy oikeasti kipiä. Nyt tullaan melkein siihen tilanteeseen, että aivan justiin mä hinaan tää ilman valoja. Meni paikalle ja käet on kipinä. No niin, katsotaan miten Vito liikahtaa. Onko meidän takajalka ylhäällä? Eikä. No niin. Noin vaan liikahti. Nyt luukut auki ja kamat kyytiin. Elikkä seuraava kerta. Heippa.